tuota tuuhta. Päämanassa tässä kahtomaan yhteen paikkaan juontokoura. Isä on haastanut juontokourasta, niin se olisi vanha juontokoura. Niin katsotaan nyt sitä, minkälainen vehe se oli. Minkälainen se oli? Siinähän se on. Perkelettele. Temmo tuote. On siinä se kiääntä. Tai tuo uiva tuo aseen. Niin, uiva. Sen sopi tuosta lukittua keskiasentoon. Joo. Toisenlainen. Miten? Niin se on vähän, vähän erilainen. Kuitenkin, että siinä on se suopisen tuota. Vähän jämäkempi on mitä me. Niin on, tämä on vähän isompi. Tuo rasvannakki rasvo näyttää olevan. Ei nyt hyvin paljon ajettu ehkin kuitenkaan. No, ajuuhan se paljon, mutta eihän ne tuo. Kun ei runtor vetele vaan. Ja paljonhan sitten noita savuota. Tem tuotteen. Juontokoura. Siinä on se. Tuota on hitsattu tuota lukitusta. No aika tiukalla nämä. Mikä lettämä? Siinä on se. Se pitää tuon tapin paikoillaan. Sitä puuttuu. Se pitäisi pultilla olla tuosta tuohon reikkeen kiinni. Vähän kuin kaivukoneessa on kanssa, no tapit, ne on pultilla vietykin. Tämä on joskus tuosta saranasta on katkenut. Onkohan jossain, että on vetänyt niin paljon vinnoin, jotta se on murtanut. Kiinni jää tuon. Ei se tämä, mutta se on tuossa, niin se on saattanut, että se on niin tiukalle vejättänä tuo lukko pielä, niin se on murtannas. Siinä olisi juontokoura. Kyllä. Leveämpi on mitä meidän. Näetkö se aika leveä se? Isommat on nuo, kun hakissa on nuo. Niin, tukevammat on mitä meidän. Ja pikkusen järrempi on tämä. Vähän lyhyempi. Tämän allalla on tuo, johon puut, niin on aika järre on tuo, semmoinen ristikko on se. Hammas.